Toinen näistä enduro-pätkistä on aika hauska itse asiassa. Mutta toki tässä on, jos tää nyt on Mordor. Siksi mä en muista, kumpi on kumpi. Kuitenkin tässä on semmonen jyrkkäkivinen kohta, mikä on aika hankala. Ja tosiaan minussa aikaisemmin kierroksella tää on nyt mun 3. kerta. Se on niinku sillä. Super hyvää muistikuvaa tästä. Ja se 2 kertaa tänä vuonna siis. Pieni vaihda. Hauskat nää kalliot täällä ja urakot ja muut. Niin kuin sanoin aikaisemmin, niin kyllä. Nyt on kuivaa, niin on kiva. Kaata satelee kun kilpailu tässä. Tässä on kilpailu. On tää hauska, että näet aika aarin ja metsää. No tärkeää pysyä vaan niinku liikkeellä koko ajan. Vaan niinku jämää. Niin kuin mä just sanoin täällä jämänä mihinkään. Paskat. Vähän paremman linjan tuolla. Ehkä tästä on hyvä. Tää on se selkeä. Vaatii vähän kierikeskeä turvaa. Piti käydä biobreikillä tuossa välissä, että pystyy keskittymään tähän. Nää on niinku hauskoja. Ihan erilaisia, oikein merkkejä näin tyyppisiä myöskin vähän. Siellä on myöskin miniskuomisia, se on myös niinku hauska. No niin, toivotaan siis sille.